Jee. No niin. Ja nyt nosta suoraan veneeseen. Tämä on paikka. Loistavaa. No, se on siinä. Laitetaanko kasvaa? Kyllä, tämä tietokonepelaamisen voittaa. Okei, kundi, tämä on tosi hieno juttu, että teillä on täällä koulussa tämmöinen mahdollisuus. Te olette ensimmäisiä Suomessa. Nyt me tehdään semmoinen solmu kuin Perfect Loop, eli täydellinen silmukka. Tämä on ihan loistava solmu ja sen vetolujuus on miltei 100. Okei. Kiitos. Kiitos. Joo. Eli homma jatkuu ensi viikolla. Tämä päivä menee nyt näin. Te laitatte ensiksi kaikki nämä välineet tästä kuntoon. Aloitetaan kalastus täällä saaressa. Ei. Joo, hei sit kundit, niin te liikutte täällä saaressa. Saatte ihan vapaasti liikkua joka puolella, mutta siten, että teitä on aina kaksi. Eli pareittain liikutaan. Ja mistä te olette saanut tämän idean, että koulussa voidaan oppitunteja muuttaa kalastukseksi? Siihen, mikä teilläkin on oma harrastus. Rehtori on monesti maininnut, että olisi hyvä järjestää valinnaiskursseja, joissa aikuiset opettajat olisivat myös niinku kiinnostuneita. No tiesikö rehtori, että te harrastatte nimenomaan kalastusta? Joo, kyllä siitä on ollut sitten puhetta, että onhan Merja ehdottelut meille muutaman kerran aikaisemmin jo kalakerhon pitämistä ja tämmöistä, mutta sitten se kehittyi tähän kurssiin asti, että kerhosta on ollut ennen puhetta sitten ja nyt se eteni sitten näin kauas. Joo. Miltä teistä tuntuu nyt, kun oppitunteja on pidetty tai kurssitunteja on pidetty aika paljon jo, niin mitä sä näet, saako tästä rakennettua semmoisen, että ehkä ensi vuonna olisi jo 20 muussa koulussa mahdollista? Kyllä niin hyvin on mennyt tähän saakka näin, että on kerrassaan onnistunut mainiosti näin. Että on näkee noista oppilaista, että ne on innoissaan ja ne niin kuin kokee sen sillä lailla ihan erillään kuin pelkä oppitunnilla istumiset. Kyllä mä uskon ja toivon, että enkä näe mitään esteitä, etteikö olisi useassa koulussa ensi vuonna sitten. Loistava. Ja nyt kelaus. Vedä heti tiukalle sen siiman niin, että sä saat hyvän kontrollin, ettei tule tuulipussi ja nyt pysäyty siihen, vaan vaan kärki mahdollisimman alhaalla. Ja nyt kelaa. No niin pojat, sitten se evästauko. Ja seuraava 6 oppilasta, jotka ei vielä ollut veneessä, niin valmistautuu sitten siihen, että puolen tunnin päästä on lähtö valmiina. Tuu sä Miikka tänne keulille. Ja samalla pannaan noin liivit. Käsi tonne. Ihan rauhassa. Hyvän kokoinen tuo iso ahvenetti. Wow! Hei, kattokaas tätä. Ihan tuolta Teemu loistavaa. Ja nätti appura. Nostat vaan vien tälle puolelle. Onpa hieman. Tällaisesta tulee tosi paljon elinvoimaisia poikasia. Näin isot ahvenet kannattaa ehdottomasti laskea takaisin. Joku varmaan kysyy, että miksi koulussa oppiaineena on kalastus? Voisi luulla, että joku kyynikko ajattelee, että miten se on mahdollista ja muuta. Mutta me ollaan tähän näin, että tämä täydentää opetussuunnitelman mukaisia esimerkiksi biologian ainetta, maantiedettä. Joo, että tässä näin tutustutaan kaloihin paremmin, nähdään mitä sen sisällä ja muuta ja miten se elää, missä se liikkuu täällä. Nyt ollaan täällä saaristossa, täällä näkee niin kuin jääkauden jälkeä kallioissa ja muissa ja tutustutaan, ihmetellään mistä on tullut. Tämä niin kuin tukee biologiaa ja maantiedettä nyt ainakin. Tämä on johtokala nyt. Jigillä siitä yhden kallion vierestä. Se oli semmoinen aika vaalea, missä oli vähän sinistäkin. Mutta sitä ei saa kertoa näille muille, ettei ne saa semmoisen samanlaisen isompi. Tämä kalastaminen on varmaan ollut hyödyllistä, että niinku voi esim. Lapsille sitten kun aikuinen, niin opettaa sitä. Joo.